Alaisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on munamarkkinat 2023. Voihan munamarkkinat, joo. Se on siellä pian täällä. Jee. Yeah. Vai mitä? Juu. Ai sä halusit tulla munamarkkinoille vai? Juu, vai se täytyy katsoa, että miten on... Miten onnistuu sen munamarkkinoille meno, kun mun äiti ainakin puheli, että jossain juhannuksen pianoilla me ehkä mentäis taas sinne mettän keskelle mökkeilemään sinne hyttysten joukkoon. Se on ennen juhannusviikkoa. Okei. Okay. Että on vielä aikaa. Joo. Se on just ennen... Aina ennen juhannusviikkoa. No. Muistat tämä. Äiti ei tiennyt, että milloin on munamarkkinat. Oisit siis sanonut, että 17 päivänä. Tätä kuukautta. Niin, mä voin vielä soittaa sille sitä kertoa. Niin. Soitan vastaan joku työpäivän jälkeen tai jotain. On se outo, kun sä olet tästä messissä, kun yleensä mä menen yksin ja kuvaa videoita niin paljon kuin on sielun sieltä. Niin on, joo. Mä ajattelin, jos me mennään yhtä matkaa kotiin jokin. Niin. Enemmänkin kolmeen jaksa odottaa. Se on muuten jännä, että kun työnantaja aina sanoi, että mulla olisi niinku se palkka, se, no mä, no se mikä yleensä on siitä määrästä. Joo. Ja mä sanoisin, että mun tarvitsisi, kun siinä lapussa luki, että 9-3. Niin MA on sitä mieltä, että mä voin lähteä vähän aikaisemmin. Että samaan aikaan, kun RA ja sit noi muut menee palveluliikenteellä, niin samaan aikaan lähtee. Ja kello ei oo silloin puoli, vaan se on varttia vaille. Tää? Se ei oo silloin tasan 3, vaan se on varttia vaille. Ja mä saan kuulemma lähteä. Ja SIkin on muutaman kerran tullut sanomaan, että lähde jo kotiin. Mitä sä täällä vielä istut? Vaikka kello ei oo edes 3. Mikä juttu? Mietin tää. Mä saan joku erityisjutun. Mietin, näin näinkin. Sä voit lähteä jo. Hei hei. Hei, nyt sä voisit lähteä jo. Älä nyt, sit viimeksi MA sanoi, että älä nyt odota siihen 3, että lähden nyt vaan varttiin vaille. Okei. Okay. Tää? Joo. Oikeesti. Ensiks vaihe... Täydet työtunnit edes. Ensiks niin on... Tulee lappu, missä vaihet nää työtunnit. Niin. Ja sit sanotaan, että sä voi jo lähteä. Niin. Mitä järkeä sitten vaihtaa työtunteja? No mä saan silti sen saman rahan. Niin. Mikä siinä on idea? Mä en tiedä, mikä juttu. Antaa mennä sitten, jos se kerran näin on. Niin. Näin helppoa. Mä valitan. Voi. En mä valita ollenkaan, ei yhtään. Mut joo, tää video taitaa olla nyt ehkä tasa ja joo, se on moro. Jonttu Loks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.